Metsä on tärkeä osa Suomen identiteettiä. Metsä peittääkin noin 75% Suomen pinta-alasta. Suomen metsät pitävät huolta ilmastosta. Puusto onkin tärkeä hiilinielu. Puuhun varastoitunut hiilidioksidi vapautuu vasta, kun puu lahoaa tai se poltetaan. Metsä tarjoakin paljon työpaikkoja metsäteollisuuden parissa. Sahalla puu jalostetaan. Puusta tehdään lautaa, lankkuja, rematavaraa, hirsejä, paneeleja sekä levyjä. Suomalaisille tärkeää on vapaus mennä luontoon milloin tahansa. Vapaa-ajalla metsään tullaan virkistäytymään, rauhoittumaan sekä nollautumaan arjen keskelle. Metsässä retkeillään ja vietetään aikaa läheisten kanssa. Metsästä saadaan materiaalia erilaisiin rakennuksiin. Monille on tullut tutuksi puumajan rakennus puutavarasta. Rakentaessa vain mielikuvitus on rajana. On Suomen luonto niin kaunista. Metsään voi tulla pyöräilemään, lenkkeilemään tai muuten kuntoilemaan. Puuta on hyödynnetty esimerkiksi maastoreiteillä, pohjustushakkeena sekä kuntoportaiden rakennusmateriaalina. Muistatko, kun pienenä menit leikkimään metsään? Mä maistan yhden mustikan tosta. Mä menin alas kalliolta. Metsässä voi myös marjastaa. Luonnon antimet ovat arvokas luonnonvara. Yleensä polttopuilla lämmitetään saunoja sekä takkaa. Tulitikut ovat tärkeä osa lämmitystä. Saunat sekä saunan kalustot, kuten lauteet, tehdään yleisimmin puusta. Puun selluloosasta tehdään esimerkiksi painopaperia ja meille tärkeää vessapaperia. Mitä tuotteita puusta valmistetaan? Leluja, selluloosasta pahvia, puisia akustiikkalevyjä, huonekaluja, koulujen oppikirjoja, kirjoituspaperia, suodatinpaperia sekä esimerkiksi talouspaperia. Nuoret ovat vastuussa metsien tulevaisuudesta. Puusta voidaan kehittää yhä uusia tuotteita. Esimerkiksi sellun tuotannon sivutuotteesta ligniinistä voidaan tulevaisuudessa valmistaa akkumateriaaleja. Nanosellusta voidaan kehittää suodatinan jätevesien puhdistukseen. Nuorissa on tulevaisuus. Pidetään yhdessä huolta metsistä.